jossa maanteiden kokeessa. Ja tämmöisessä paikoissa voi joskus tuntua siltä, että kaikki maailman tieto olisi saavutettavissa tätä kautta. Tai puhutaan kaukaisista asioista, ja sitten ne voidaan kuitenkin kaikkien näiden kuvantojen kautta tuoda tosi lähellä. Katastrofitkin saadaan aika kivasti nippuun. Mutta Aino Louhi ei ehkä ihan tyytynyt siihen, että mitä täällä opittiin, vaan rupesi tarkastelemaan koko maantietoa, kuvittaen kaikkiin niitä semmoisia yksityiskohtia, joita näistä oppikirjoista ei löydy. Mä just kesällä näin semmoisen dokumentin, missä sivuttiin sitä aihetta, että on ihmisiä, jotka on oikeasti todella niin kuin hulluna tulivuoria ja ne juoksee niiden purkausten perässä ympäri maailmaa ja on aina silleen, että mitä lähempänä, niin sen parempi ja mitä vaarallisempaa, niin sen jännempää. Et ei mulla semmoista ole. Ei se ole mun tavoite. Enemmänkin se on niin pelottaa. Että sit voi oikeasti tapahtua jotain tosi vaarallista ja elämän muuttavaa. Tää on nyt tämmönen pehmoversio ja semmonen niinku ystävällinen versio niistä. Jos sitä ajattelee silleen, että niitä esitetään vihamielisesti tai että ne on vihamielisiä, mutta ei niillä ole mitään kantaa mihinkään. Että ei ne ketään ärsyttääkseen purkaudu tai niinku ilkeyttään. Ja mun mielestä se on niinku aika hienoa niissä just, että maa elää. Se on ehkä se, niinku se mun fantasia niistä. Tai että mihin se pohjautuu. Se mun... Ei voi nyt puhua ehkä fetissistä, mutta se miksi ne kiinnostaa. No ehkä me toimitaan jotenkin samalla tavalla. Jos paineet kasautuu liian pitkään sisälle, niin sitten ne purkautuu. Mä oon ainakin viime aikoina ruvennut saamaan julkisia raivokohtauksia, mikä on harvinaista. Tai ei ole tapahtunut ennen. Niin ehkä se on tuntunut vähän silleen tämmöiseltä henkilökohtaiselta tulivuoren purkaukselta. Vaikea kuvitella, että mä tulisin koskaan tekemään semmoista teosta, jossa mun pitäisi tavallaan luovuttaa se tekemisvaihe jollekin muulle tai jollekin koneelle. Tai... Et jotenkin se on mun tapa pysyä puikoissa siinä hommassa, että se tulee mun käsistä nimenomaan. Ja sen takia mä en ehkä lähtisi tekemään mitään niin semmoista monimutkaista tekniikkaa, jos mulla on semmoinen tunne, että se ei niinku, että mä en hallitse sitä. Ja sitten mä oon niinku miettinyt, että onko mä nyt sit maalaaja vai onko mä tila-aika taiteessa vai mitä mä oon. Mä en niinku kauheasti erottele niitä, että okei, ehkä mä oon niinku näissä installoineissa käsitellyt tätä maantiedettä, mitä välttämättä piirustuksissa saattaa tulla henkilökohtaisempiin. Tai jotenkin, onhan tämäkin henkilökohtaisesti, mutta jotenkin semmoisia ihmisläheisempiä juttuja sitten sitä kautta. Ehkä siinä on se, kun siinä on teksti yleensä. Jos sarjakuvista puhutaan, niin se teksti ehkä tuo se jotenkin maan pinnalle. Tässä näyttelyssä esimerkiksi mä oon silpunnut mun vanhoja töitä. Se tuntuu jotenkin luontevalta. Olisiko se joku kuitenkin semmoinen, että tämä aihe on tulossa niin kuin semmoiseen johonkin päätepisteeseen jollain tavalla, että no en voi tietää, että jääkö tämä nyt tähän, mutta kyllä siinä joku semmoinen oli, että nyt mä tässä silppuun näitä ja tästä niin kuin jotain uutta on nyt synnyttävä.